mä esittelen teille P. Lewisin Brand New Chapter-kokoelman. P. Lewis on siis brittiläinen meikkimerkki, joka valmistaa myös jonkun verran ihonhoitotuotteita, mutta he ovat vahvasti keskittyneet meikkeihin ja he ovat tunnettuja todella yksityiskohtaisista pakkauksistaan. Ja moiskattur! Haluatko sä auttaa mua vai? Saat auttaa, jos sä haluat. Mutta kuitenkin, että meikit ovat todella laadukkaita, ihan ammattilaistasolle sopivia, mutta ei kuitenkaan ole ihan aivan mahdottoman kalliita. Mä voisin aloittaa nyt tässä järjestyksessä ja ottaa tämän Chapter 1 tästä ensimmäisenä. Kuten näkyy, niin tääkin on kauniisti koristeltu kauttaaltaan. Ja nämä kaikki on hyvin samantyylisiä, mutta tämä pakettien väri vähän antaa osviittaa siitä, minkä väristä sisältöä siellä on ja mikä väriteema siinä on. Näissä kaikissa on ulkoisesti ne on hyvin samantyylisiä, mutta antaa hyvin osviittaa siitä, että minkä näköisiä nämä ovat. Sitten meidän toinenkin kissa Geraldine tuli mukaan, joten voi olla, että tässä kuuluu enemmän tai vähemmän kissojen ääniä. Sitten kun tämä avataan, niin tämä paljastuu tällainen peili. P. Lewis tosiaan laittaa melkein kaikkiin paletteihin jonkunasteisen peilin. Ja sitten täällä on tässä on 18 erilaista luomiväriä. Ja jokaisessa niistä on tällainen oma painettu kuvio. Mä en tykkää esitellä meikkejä, joita mä en ole käyttänyt itse, koska mä haluan tietää, miten ne käyttäytyy. Niin sen takia nämä on vähän kuuneita osa. Mutta kuten näkyy, niin hyvin yksityiskohtaista paketointia. Tässä on pari sellaista sävyä, jotka on mattoja, mutta niissä on vähän kimalletta. Sitten on puhtaita vattasävyjä. Sitten on tommosia vähän niin kuin tällaisia klassisia metallisempia, satiinisia. Ja sitten on pari tällaista kunnolla kimaltavaa. Ja sitten kun käännetään taas sivua, niin täällä on taas toisella sivulla on taas tällainen kannustava teksti. Ja sitten täällä toisella sivulla on erilaisia poskipunia. Tässä on tosi laajalla vaihtoehdolla näitä poskipunia. Ja koska nämä on helppo kerrostaa, niin näillä saa luotua erilaisia lopputuloksia. Ja myös ihan kalpeimmillekin ihmisille löytyy paljon vaihtoehtoja ja paljon tapoja soveltaa näitä. Ja kun käännetään taas sivua, niin paljastuu tämän näköinen sivu. Tämä on ehkä vähän manifestointiin osuva, mutta se on myös P. Lewisille aika tyypillistä. Ja sitten täällä on taas 8 erilaista aurinkopuuteria, todella monessa eri sävyssä, kuten näkyy. Että on tällaisesta suht vaaleasta lähtöisin suhteellisen tummaan. Tää vika, no nyt se valottuu paremmin. Se ei ole tosiaan musta, vaikka se saattaa siltä näyttää. Ja sitten kun käännetään vielä tää viimeinen sivu täältä, niin paljastuu taas tämmönen positiivinen teksti tähän. Ja sitten paljastuu 8 korostuspuuteria, joista osassa on aika vahva duochrome-meininki. Ja jälleen kerran nämä on sellaisia, että näitä voi helposti tosiaan kerrostaa. Niin näitä kaikkia pystyy käyttämään hyvin laajasti eri ihosävyt. Ja etenkin näitä tällaisia pinkkejä on helppo käyttää poskipunan päällä. Niin saa vähän syvyyttä siihen lisää. Ja sitten näissä tämän kokoelman meikeissä on myös
tällainen ylimääräinen sivu. Ja sitten on takakansi on samannäköinen kuin etukansi, mutta ilman peiliä. Tässä on se ensimmäisen Chapter Onein luomiväriswatcheja, swatchit kaikki. Kuten näkyy, niin näistä on monia tosi vahva väri. Et jopa nämä pinkit on tosi vahvoja. Niitä ei onneksi tarvitse ihan noin vahvoina käyttää, jos ei halua. Sitten mä laitan salamavalon päälle. Ja täältä ne näyttää salamavalolla. Tässä vaaleessa se on matta, jossa on tosiaan kimalteita. Ja sitten tässä on ihan sellainen kunnolla kimaltava väri. Tää keskimmäinen näistä kolmesta on myös semmonen matta, jossa on kimalteita. Epätasaisuudet ei näissä johdu itse väreistä, vaan ihan puhtaasti mun ihokarvoista. Jos ei olisi niitä, niin nämä swatsautuisi todella tasaisesti. Noin. Ja tässä on se ensimmäisen kirjan aurinkopuuterit. Ja sitten vielä ensimmäisen kirjan korostuspuuterit. Kuten näkyy, niin tässä yhdessä on tosi vahvaa duochrome kultaan. Noin. Nyt kun ensimmäinen on käyty, niin voitaisiin ottaa tämä toinen tästä. Siinä on, kuten näkyy, sama teema, sama ulkonäkö, mutta se on tosiaan tällainen oranssipohjaisempi. Noin. Ja siinä on tosiaan taas tämä samanlainen peili. Ja sitten on 18 luomiväriä, jotka on enemmän tai vähemmän oransseja. Löytyy myös vähän rusehtavampaa ja vähän punertavampaa. Ja näissä kaikissa on jälleen täysin oma tällainen yksilöllinen kuviointi jokaisessa värissä. Ja tässä tämä Take Notes on myös sellainen, joka on mattaväri, jossa on glitteriä. Se jakaa mielipiteen varmasti monella, kun moni kokee, että ne blingit sieltä tippuu naamalle eikä pysy ollenkaan paikoillaan. Mutta siihen on ainakin mulla ollut ratkaisu se, että mä suihkautan vähän siveltimeen vähän meikkikiinnitysnestettä, niin sit mä saan sen sillä pysymään ja ne pysyy paikoillaan. Tai sitten vaihtoehtoisesti, että jos on tosi tommonen luomiväripohjustaja tai pohjustusvoide, jossa on sellainen tarraava pinta, niin ne yleensä tuppaa pysymään siinäkin. Sitten täällä on tosiaan, kuten näkyy, niin näitä tällaisia satiinisia ja sitten ihan tällaisia kimaltavia sävyjä. Ja tosi hyvin näitä tällaisia, että pystyy luomaan hyvin eri sävyistä lopputulosta näillä tummillakin. Saa hyvin vaihdettua tyyliä. Ja sitten täällä on taas tää samannäköinen sivu kuin ensimmäisessä. Ja sitten on 8 poskipunaa, joissa on aika suurta vaihtelua taas. Että täällä on lämpimämpää ja kylmempää. Ja sitten on todella vaaleasta, todella intensiiviseen punaiseen. Mutta jälleen kerran nämä toimii hyvin kerrostettuina. Että vaikka näissä on paljon pigmenttiä, niin näitä on oikein helppo kerrostaa, jolloin pystyy ja sekoittamaan toisiinsa. Niin, jolloin noita tummempiakin tai kirkkaimpia,
niin moni varmasti pystyy niitä jossain määrin käyttämään. Ja taas täällä uudella sivulla on samanlainen sivu kuin tuossa ensimmäisessä. Ja kuten ensimmäiseenkin kirjakuoressa oli, niin täällä on myös näitä aurinkopuutareita. Ja nyt täällä on aika selkeästi eroteltu, että onko lämmin vai kylmä sävy. Tää on lämminsävyinen, vaikka se ei jostain syystä siitä kamerassa näydä, kuten on nämä sen alapuolellakin olevat. Ja sitten tällä puolella on kylmäsävyisiä. Nämäkin on todella helppoa kerrostaa ja käyttää yhdessä, joten melkein jokainen sieltä todennäköisesti pystyy useampaa kuin yhtä käyttämään. Ja täällä on taas tää suhteellisen sama, ellei täysin sama sivu kuin ensimmäisessä. Ja tuttuun tapaan 8 korostusväriä. Tää aivan vaalea täällä ylhäällä. Niin tää taittaa tosi vahvasti oranssiin, vaikka siinä on tosi vahva duochrome. Ja niin on täällä joissakin muissakin on joku sen verran, mutta ei niin paljon kuin tossa. Tää on paljon oranssimpi kuin mitä se näyttää tällä videolla. Ja tää ei ole niin tumma. Tässä on tosiaan hyviä sellaisia, mitä voi käyttää just vaikka poskipunan päällä. Tää ei nyt ihan näy oikeana. Se on vähän pinkimpi kuin mitä se antaa ymmärtää. Ja sitten on taas tää tyhjä sivu. Ja sitten on tää, missä on nää. Täysin sama kuin toi kansi, mutta ilman peiliä, kuten edellisessäkin oli. Tässä on sen toisen kirjan juomiväriswatchit. Sitten mä laitan salaman päälle. Kuten näkyy, niin nämä kimaltavat sävyt on hyvin kimaltavia. Tässä on toisen kirjan poskipunaiswatchit. Ja toisen kirjan aurinkopuudariswatchit. Ja sitten on toisen kirjan korostuspuudarien swatchit. Mä en nähtävästi saa tämän vaaleimman sitä oranssiin laittavaa duochromea juurikaan esille nyt jostain syystä. Noin. Ja sitten on tää kappale 3. Kuten näkyy, niin on on samanlainen kuin edeltäjänsä, mutta ruskeampi. Että samat yksityiskohdat löytyy. Ja kun tämä avataan, kunhan mä sen saan auki, noin, niin löytyy tää samanlainen peili. Ja sitten löytyy 18 tällaista neutraalia rusehtavaa väriä, jossa on yksi kultainen ja sitten on tommonen, tätä on vähän vaikea kuvailla, että mikä se on, tommonen vähän niin kuin roosahtava neutraali. Ja näissäkin on, kuten näkyy, niin on jokaisessa omat yksityiskohtansa.
Tää näyttäytyy tää Embrace Yourself todella paljon tummemmalta kuin se on. Ja kuten näkyy, niin täälläkin on noita todella kimaltavia. Sitten on ne metallisia satiinisia. Ja sitten tämä I'm Aligned on matta, jossa on blingiä joukossa. Että tässä on ihan kiva kattaus erilaisia ruskeita. Että täällä saa tosi kivasti monta lookia luotua ja näissä on helppo yhdistelläkin. Ja tuttuun tapaan täällä on tää samanlainen kuin aikaisemmissakin. Ja sitten on tuttuun tapaan 8 poskipunaa, jotka tosiaan kanssa vaihtelee hyvin paljon. Nämä kaksi ensimmäistä valottuu aivan liian tummina. No itse asiassa kyllä loputkin. Tää alkaa jo olla aika normaalin näköinen. Ja sitten on myös tämmönen aika intensiivinen pinkki. Näin. Ja kun käännetään, niin löytyy taas tää samanlainen sivu kuin aikaisemmin. Ja sitten löytyy 8 aurinkopuuteria, jotka tosiaan vaihtelee hyvin paljon. Tää reuna on selkeästi lämminsävyisempi kuin tuo toinen. Tässä ei mennä välttämättä ihan niin syviin sävyihin kuin noissa aikaisemmissa. Ja jo tuttuun tapaan on tämä sivu. Ja 8 korostusväriä. Näistä moni taittaa todella vahvasti kultaan. Näin. Ja vikasivu on taas tää samanlainen. Ja kuten aikaisemminkin, niin täältä takaa löytyy tää kansi samanlaisena, paitsi ilman peiliä kuin se etukansi. Noin, tässä on 3. kirjan luomiväriswatchit. Noin, siis mä laitan salaman päälle. Tässä on 3. kirjan poskipunien swatchit. Tässä on 3. kirjan aurinkopuuterien swatchit. Ja sitten vielä 3. kirjan korostuspuuteriswatchit. Tää oikeapuolimmainen, siinä on vahvempi taisto kultaan kuin mitä näkyy. Millaisia ajatuksia teillä heräsi näistä? Onks piiruista teille brändinä tuttu? Mun mielestä on tosi kiva, että on silleen pakattuna melkein käytännössä kaikki, paitsi meikkivoide ja puudari ja ripsari, mitä voi tarvita matkoilla. Tai muutenkin, että on yhdessä hallitussa paikassa. Että on tosiaan tosi helppo paikka ottaa matkalle tai mökille tai minne nyt ikinä kokeikaa tarvetta napata mukaan kätevästi. Eikä sit tarvitse miettiä, että unohtuiko joku tai saako tarpeeksi erilaisia luukkeja luoda, kun näillä pystyy luomaan todella monipuolisesti yhdelläkin kirjalla itselleen erilaisia luukkeja. Kommentoit tonne alas sun mielipiteet.